Jaha, katos. Tämmöstä pientä toimintaa on ollut tässä näiden luonnonvoimien kanssa, että mitenhän tässä nyt sitten niinku antenni on ehjä. Jaha, joo, onhan tämä tällaista kevyttä kenttätoimintaa. Metsä on sieltä taka-alalta ennen noita suurempia kuusia siellä takana ja mäntyjä, niin kyllä se tosta välistä vaan näköjään hävisi sitten. Mitä tähän nyt enää lisäämään?